Moikka! Tervetuloa taas Visionääri takahuoneen puolelle. Tämä video aiheena on pihatyöt ja tässä videossa näytän teille ArchiCADin ja sitten Twinmotionin yhteistyötä. Esittelen teille kuinka Twinmotionissa voidaan sitten käyttää kasvistoja tuomaan sitten käytännössä 3D-objekteina nämä kasvillisuudet 3D-näkyviin ja ne on paljon realistisempia kuin sitten mitä ArchiCAD itsessään tarjoaisi. Me voidaan myös sitten hieman katsoa, mitä tapahtuu, kun Twinmotionista tuodaan esimerkiksi vaikka ihmisobjekteja. Ja näissä se erikoisuus, mikä ArchiCADista puuttuu, on se, että nämä objektit on usein animoituja. Joten me pystytään saamaan vähän tämmöinen jopa pelimäinen näkymä sitten siihen 3D-kuvaan. Tämä saattaa olla apuna siinä kohtaa, kun asiakkaalle sitten esiteltäisiin näitä pihasuunnitelmia, niin se toisi sitten realismia vähän siihen, miltä se piha vaikuttaisi. Ja se myös tuo sitä syvyysvaikutelmaa, kun siellä sitten on muutama ihminen siellä pihalla tai lapset vaikka leikkimässä. Näytän myös hieman valaistusta, mitä pihalle olen suunnitellut ja näytän niitä myös sitten tuolla Twinmotionissa, kuinka ne siellä näkyy. Aloitetaan siitä, että näytän teille ensin minkälaisen suunnitelman olin tehnyt alun perin. Näytetään vaikka tästä. Alkuperäinen pihasuunnitelmassa oli tarkoitus rakentaa sitten koko puinen ja puukattoinen rakennelma, joka kestää sitten lumen, eli hyvin tukeva rakennelma, jota ei pureta talveksi pois, vaan sen alla pystytään käytännössä talvella myös säilyttää huonekaluja. Koska tässä kyseisessä pihassa ei ole oikeastaan minkäänlaista varastoa, tai ei olekaan varastoa, eli ei voida mitenkään varastoida talveksi noita huonekaluja muuta kuin sitten viemällä ne sisään. Ovi on sen verran pieni, että siitä ei kyllä sohvakalusto tai mikään isompi mahtuisikaan. Mutta tämän katoksen ongelmaksi muodostui se, että meillä menee raja sitten tässä. Vantaan kaupungin raja menee aivan tästä meidän aidan vierestä. Ja mitään rakennelmaa ei saa rakentaa 2 metriä rajaa lähemmäksi ja se tarkoittaa sitä, että tähän ei olisi lupaa tullut. Ja lähdettiin muuttamaan sitten suunnitelmia, eli luovuttiin tästä katoksen paikasta. Mutta tuommoinen oli alustava suunnitelma katoksesta ja se sitten muuttui. Ja uusi suunnitelma, mikä laadittiin, niin näytän teille sen sitten vaikka tosta. Saan pysymään auki. Eli sitten tehtiin uudenlainen katos ja tähän katokseen nyt mun ongelma oli se, että tämä tulisikin talon viereen. Näytän tästä alemmasta, eli se sijoitettaisikin sitten talon viereen. Mutta tämän kyseisen pihan ongelma on se, että koska täällä vieressä on puisto, missä on hyvin korkeita vanhoja puita, 30 metriä korkeita puita, ne varjostaa tämän pihan jo muutenkin, eli varjo on käytännössä aika pitkälti koko päivän tässä pihalla. Aina välillä sitten kun aurinko osuu puiden väliin, niin se sitten tuo sitten auringonsäteet tähän pihalle asti. Ja jos nyt sitten tähän olisi tehty täyspuinen katos tähän viereen, niin käytännössähän se olisi sitten varjostanut tämän koko pihan pysyvästi ja se ei ollut vaihtoehto, eli ei haluttu. Ja sen takia olisin halunnut sen katoksen tänne pihan perälle, johon sitten se puut varjosti ja muutenkin sitten päivän mittaan. Eli kun ne puut on hyvin lähellä tätä pihaa tuossa Vantaan puiston puolella, niin ne varjostaa käytännössä tämän loppupätkän aika tehokkaasti sitten myös aurinkoisina päivinä. No, mutta vaihtoehtona se ei ollut, niin sitten vaihtoehto tuli tämä ja samalla sitten terassia piti vähän laajentaa tämmöinen L-muotoiseksi teraksiksi, jotta saadaan sitten toi katos siihen ihan terassin päälle. Ja onneksi nyt sitten tässä katoksessa niin kävi semmoinen mäihä, että oli tullut sitten uusi tuote Keraplastille.
Ja ongelma tässä siis oli se, että jos tänne laittaisi ihan ohutta aaltomuovikatetta, niin sen kesto ei ole kovin hyvä. Ja tässä kohtaa me ollaan semmoisessa tilanteessa, että katolta saattaa tippua lumia, niin sitten semmoinen ihan tavallinen ohut aaltomuovi, läpinäkyvä muovi, niin se menee sitten se katolta tippuva lumi kyllä siitä läpi. Niin se ei ole tarpeeksi kestävä sitä varten, että se kestäisi sitten talven rasituksen siinä. Ja voin nyt näyttää teille sitten minkälainen tämä Keraplastin tuote on. Eli se on tämä PC-valokattopaneeli. Ja tämä on semmoinen paneeli, joka on valmiiksi tehty muotoonsa. Ja se, että tämä on kestävä 3 milliä paksu, niin sen toinen iso valttikortti oli se, että se ei tarvii jännevälejä ollenkaan, vaan sen muoto lukitsee sitten noin poikkirimat paikalleen ja käytännössä sitten jännittää tämän katon paikalleen ja se tekee sen, että siitä jää ilmava. Ja käytännössä jos kattopaneelit on puhtaana, nämä muoviset kattopaneelit, niin se näyttää siltä, kun siellä ei olisi katosta ollenkaan. Eli se näyttää edelleen sitten tommoselta perkolalta. Eli oli ihan loistava löytö ja onneksi oli tullut sitten markkinoille, niin tämmönen sitten pelasti tämän tilanteen. Eli se sitten valittiin siihen kattomateriaaliksi ja sitten lähdettiin rakentamaan tätä varsinaista suunnitelmaa ja sitten tehtiin hyväksyntäprosessi sitten taloyhtiölle. Taloyhtiön puolelta ainoa tekninen vaatimus oli se, että tätä varsinaista katosta ei saa millään tavalla kiinnittää sitten talon ulkoseinään, koska ulkoseinässä on paloeristemateriaalia ja sitä ei saa rikkoa. Ja se ei ollut ongelma, koska tämä katos on sen verran pitkä ja laaja, niin se tulee seisomaan omilla jaloillaan hyvin tukevasti, joten se ei tarvii minkäänlaista tukea sitten talon ulkoseinästä. Ja hyväksyntä sitten saatiin taloyhtiön puolelta, joten sitten tämä suunnitelmaa lähdettiin toteuttamaan ja sitten lähdettiin jatkamaan terassia tuolta. Näyttää olevankin pari kuvaa sitten, kun on siellä tämä terassin kulma tosiaan jatkettiin, niin tästä niin kuin näkyy, niin alustavasti oli tehty vaan terassi tänne lähemmäksi, niin sitten tässä tuli sitten semmoinen lisäjumppa, että piti kivituhka sitten vielä jatkaa tuonne pidemmälle, jotta sitten saadaan toi terassin L-malli sitten toteutettua. Tässä alemmassa kuvassa näkyy, kuinka alkuperäinen terassin muoto oli sitten tämmöinen pelkästään tonne, olkaa toi nyt noin 4 metriin tuotu, 3,5 metriin tuotu terassi. Mutta näytän nyt teille sitten ArchiCADista, kuinka tämä prosessi eteni. Eli tässä löytyy nyt sitten taloyhtiön piha ja tässä taloyhtiössä sitten suunnittelin 4 pihaa ja rakensin 4 pihaa sitten. En voi sanoa, että ajattelin, että siinähän se samalla menee, ei se samalla mene, mutta ajattelin, että sisustussuunnitteluun sitten niin showcaseja tarvii ja sitä portfoliota rakentaa, niin sitten 4 pihaa on enemmän kuin 1 piha. Ja sitä kautta sitten otin sen työkseni ja sitten suunnittelin ja rakentelin niitä. Mutta tässä näkyy siis pohjatyöt ja 2 ensimmäistä asuntoa nyt sitten suunniteltiin tarkemmin koko pihan myöten ja sitten näistä 2 seuraavasta sitten terassialueet. Ja pohjalle laitettiin siis kivituhkahiekka ja sitten tämän kivituhkahiekka sitten mallinnettiin sen mukaan, että mihin kohtaan meillä terassi tulee ja sitten mihin kohtaan toi nurmikko alkaa sitten kasvamaan. Ja tässä ensimmäisessä pihassa niin sitten oli tarkemmin laadittu, että sinne halusin tämmöisen viheralueen keskelle ja sitten vähän tarkemmin sitten rajata vähän tämmöisen koristeellisen rajauksen sitten tälle, mikä jää sitten piha-alueeksi edelleen. Eli sinne jää pieni nurmikko kaistalle tänne loppuun ja sitten istutuspenkkoja sitten aidan viereen. Eli jos katsotaan mihin tässä aidat tulee, niin saadaan varmaan kiinni tuolta se, niin tuosta näette vähän sitten minkälainen se varsinainen aidattu alue olisi. Ja tänne piti sitten
laittaa alle noin varsinaiset kivet, eli sitten lähdettiin suunnittelemaan, miten me saadaan laitettua tukikivet alle, ja niitä varten sitten suunnittelin kivetyssuunnitelma. Eli kivet asetetaan sitten ympäri sitä varsinaista terassia, mutta sitten täällä terassin sen koolauksen sisälle niin asetetaan vaan tiettyihin paikkoihin noin kivetykset, jotta sitten se tuki saadaan sinne riittävän laajaksi. Kivetyksiä käytettiin aika paljon tässä, ja yksi syy on se, että tässä taloyhtiössä niin se perusmalli oli sitten nämä kivetykset, ja sitten jos puuterassi haluaa rakentaa, niin se on osakkaiden sitten oma hankinta. Mutta kivetyksiä tulee taloyhtiön puolesta, ja niitä sitten voi osakkaat käyttää joko rakentamaan oman kiviterassin tai sitten tekemällä tämmöisen suunnitelman, missä sitten sitä kivetystä käytetään sen varsinaisen puuterassi alle. Ja tänne nyt sitten ei laitettu täyttä kivetystä, koska sitten myös sitten se vesi pääsee imeytymään paremmin pois, kun me jätetään sitten soraa tonne kivien väliin. Ja näitä kiviä sitten tuli lätkittyä sitten kesällä, ja voin sanoa, että jonkin verran siinä paikat saattoi painaa, kun niitä sitten muutama 100 kappaletta sinne roudattiin. No, sitten ruvettiin rakentaa sitä varsinaista runkoa, niin rungot suunniteltiin sitten näiden kivien päälle. Ja voit oikeastaan sanoa, että rungot ja kivet suunniteltiin samaan aikaan, että nähtiin mihin ne tulee. Ja sitten me saatiin näistä tämä runkosuunnitelma valmiiksi. Ja tämän mukaan sitten rakensin noin kyseiset rungot näihin terasseihin. Ja kun rungot oli rakennettu, niin sen jälkeen sitten rakennettiin varsinaiset terassilaudat. Ja tässä käytiin 104 lautaa leveydeltään. Ja mallisin tämän sillä tavalla, että laudat, mitä tähän nyt tulee, niin nämä oli siis ihan oikeasti vähän niin kuin, ei nyt ihan täysin tämän mukaan laitettu, mutta idea on niin, että meillä ei ole sitten sitä laudan katkaisujuoksua samassa kohtaa, vaan se sitten vuorottelee vielä enemmän sitten livenä, niin siellä ei sitten tämmöisiä näy periaatteessa, että missä kohtaa sitten on rivistö, missä lauta aina katkee. Ja näistä terassilaudoista niin ei ole mikään plakaatti, mikä tähän on laitettu, vaan tuosta voit ottaa laudan pois, niin jokainen on yksitellen tähän laiteltu. Ja sitä kautta on rakennettu tämä terassi, eli ihan täysin suunniteltu sitten lautakohtaisesti tähän. Palautetaan lauta takaisin. Tähän lisäksi vielä laitoin sitten jyrsiä estot tänne, eli sivuille ja ympärille, niin laitoin sitten tommoset verkot, ja ne verkot sitten hoitaa sen, että meille ei pääse sitten tuholaiseläimiä tai mitään eläimiä tuonne terassin alle sitten tekemään pahuuttaan tai menehtymään sinne ja sitten tekemään raatoja sinne. Niin semmonen lisä vielä sitten siihen tehtiin. Eli 4 terassia tuli tuossa rakennettua, ja sitten kun terassit oli rakennettu, niin oli aika rakentaa toi katos. Ja sitä katosta varten nyt sitten suunnittelin, niin katsotaan täällä. Kuten on yleensä ollut tapana, niin mulla on ollut tapana piirtää tämmöisiä tehtaita, ja näissä tehtaissa sitten on käyttänyt sitten hyödyksi sitä suunnittelupintaa, että suunnitellut vähän erilaisia ratkaisuja. Tässä näkyy nyt malliesimerkkejä, minkälainen olisi voinut olla sitten se osan katos, eli se olisi ollut vähän erilainen, ja tässä olisi ollut vähän semmoinen ajatus, että tämä olisi voitu laittaa niin, että naapuri olisi hyötynyt tästä niin, että aita olisi mennyt tässä katoksen niin kuin oikealla puolella, eli naapuri olisi saanut sinne katetun varaston, ulkovarastoon, ja sitten tämä toinen puoli olisi jäänyt sitten tämän ensimmäisen asunnon käyttöön. Ja tässä katoksessa mahdollisuus olisi ollut sitten joskus lasittaakin se, jos siihen saisi luvan. En tiedä, olisiko saanut, mutta se mahdollisuus olisi. Ja sitten tässä nyt näkyy, minkälainen se olisi voinut valmiina sitten olla. Eli aita olisi alkanut tästä katoksen, ei ihan keskikohdasta, mutta tästä sivusta. Ja sitten olisi jäänyt toiselle asunnolle ulkovarasto. Ja
sitten se ulkovarasto olisi voinut olla tuossa 2 paneelin mittainen ja sitten siellä taakse olisi voinut jäädä tänne sisäpuolelle, jos naapuri olisi suostunut, niin pieni paikka, mihin olisi sitten vaikka saanut tarvikkeita sitten tältä puolelta. Mutta se jäi nyt sitten historiaan tämä rakennelma ja sitten uudeksi tuli tämä. Ja tässä rakennelmassa mulla nyt oli muutama eri versio, mutta tosiaan sitten kun paljastui tämä Keraplastin kattopaneeli, joka näkyy nyt tässä profiili sitten hyvin, niin eli se asennetaan päällekkäin. Tuosta kun katsotaan, niin näette tuossa kun toinen paneeli jää tonne toisen alle, niin siitä tulee tosi kestävä rakenne sitten kun nämä ruuvataan päällekkäin kiinni, niin ei kyllä liiku mihinkään ja se tekee tuosta katoksesta ja koko rakenteesta hyvin tukevan. Eli sitten oli tarkoitus suunnitella ja suunnittelin tämän ihan sitten raakapuusta, eli ei ollut mikään valmis muotti, vaan sitten ihan tavallisesta puutavarasta lähdin pystytolpat ensin pystyyn ja sitten lähdin hahmottelemaan, että minkälainen se rakennelma voisi olla ja kuinka paljon kaatoa pitää saada. Kaadon suhteen on 7 astetta kaatoa ja sen voin todeta nyt ensimmäisen talven jälkeen, että lumi tuli itsestään pois täältä katolta, eli ei tarvinnut siivota ja 7 astetta on siis riittävä. Ja nyt sitten jos katsotaan, niin näytän teille vielä miten suunnittelin tämän katoksen, että miten se saadaan rakennettua paikalleen, koska se painaa jonkin verran. Niin on purkanut sen täällä osiin, eli siinä on nyt sitten nämä varsinaiset paneelit, Keraplastin paneelit. Ne tuli tämmöisessä nippupaketissa yhtenä nipuna lavalla sitten pihalle toimitettuna. Eli siitä vaan sitten 1 paneeli kerrallaan asentamaan siinä vaiheessa, kun se katos oli paikallaan. Eli tarvikkeita, mitä me tarvittiin, niin oli tietysti ne kattoruodut, kattopalkit erikseen ja niissä käytiin sitten, oliko tää nyt 148, niin katsotaan mikä meidän koko tässä on. 14848 on meidän kattopalkin koko ja sillä lähdettiin sitten tekemään nuo kattopalkit ja sitten rakente mikä oli, niin lähdin rakentamaan tämmöisen kolmiosaisen siitä. Eli 3 eri osaa millä sitten se pultattiin yhteen. Eli nämä 3 osaa rakennettiin ensin maassa ja sitten ne lähdettiin nostamaan. Ja ensimmäinen osa oli tämä etuosa, jossa sitten nämä kyseiset 3 tolppaa ensin pultattiin kiinni tähän peruspaneeliin tai ensimmäiseen poikkilautaan ja sen jälkeen kun ne on kiinni, niin sitten tämä toinen poikkilauta laitetaan siihen päälle ja tästä mistä meillä löytyy aina tämä kavennettu pystytolpan rakenne, niin tästä nyt 2 isolla pultilla sitten kaikkien 3 puun läpi puristetaan se kiinni ja se lukitsee ne sitten paikalleen. Nämä 45 asteen kulmapalat sitten pitää sen huolen, että se ei lähde huojumaan sivuttain. Eli tästä tuli sitten 1 paketti. Sitten toinen paketti oli sitten tämä poikkikiinnitys näiden 2 välillä, eli siinä sitten tein semmoisen ratkaisun, että sorvasin sinne tämmöisen kiinnikepalan tonne väliin tai tämmöisen syvennyksen tälle väliin, joka tulee lukitsemaan siinä kohtaa, kun se työnnetään sisään, niin se ton sisään tulee sitten se varsinainen tolppa. Eli ne ei tule kiinni millään tavalla, eli ne vähän liikkuu auki ja kiinni ja ne vähän niin kuin sitten ujuttautuu sinne tolppien sisään siinä tai kiinnitysvaiheessa ja napsahtaa kiinni. Ja kun ne napsahtaa kiinni tuohon, niin sen jälkeen se rakennelma lukittuu. Ja se oli idea ainakin tässä suunnittelupöydässä ja kyllä se ihan hyvin sitten se toteutuskin toimi. Ja viimeinen pala on sitten vastapala tuolle etupalalle. Siellä on vähän pienempi toi taka. Eli runkopuu ihan tuolla edessä on 198,48 eli 220 senttiä leveätä ja sitten tämä takapaneeli on 148 eli noin 15 senttiä leveätä, eli vähän jykevämpi sitten tuossa edessä kuin sitten täällä takana. Ja niitä 2 kappaletta on rinnakkain, niin kyllä pitää.
Niin ideana sitten oli, että näistä 2 paalusta niin ne nostetaan 45 asteen kulmaa tällä tavalla ja pultataan sitten tuolta takaa kiinni. Eli samalla tavalla tuolta puiden keskeltä laitetaan pultit läpi ja kaikki 3 puuta sitten pultataan keskeltä yhteen. Ja kun tämä temppu oli tehty, niin sen jälkeen pultataan ne molemmat puolet ylös tähän tyyliin. Ja nyt huomaatte tosta, kun siellä on nämä kaiverretut kolot valmiina, niin siinä kohtaa kun ne käännetään vastakkain, niin nämä, tarkoitus tässä insinöörilogiikalla oli, että nämä poikkipuut sitten pikkusen avautuu tuossa, koska ne ei ole kiinni toisistaan ja ne menee molemmin puolin tätä varsinaista tolppaa. Ja sitten kun ne on saatu pujotettua täältä läpi, eli tämä keskimmäinen pujotetaan sitten tuolta noiden 45 asteen tolppien läpi. Nyt ei suostu kääntymään tämä ohjelma niin kuin minä haluan. Niin tuolta näette, kun se pujahtaa läpi ja sen jälkeen sitten tässä tänne loppuun niin laitettiin pieni pala tuohon väliin ja pultataan se siitä kiinni, niin se lukitsee sen tohon ja sen jälkeen kun se on saatu siihen, niin se ei sitä enää lähde irti. Eli sitten kun on saatu tää valmiiksi, niin sen jälkeen pultataan tänne väliin 45 asteen poikkipuut ja sen jälkeen se tukeuttaa sen, että se ei enää liiku sitten myöskään sivuttain. Ja sitten viimeistellään se laittamalla muutamat ruuvit kiinni täältä näiden poikkipuurien tuosta läpi, eli sitten se lopullisesti lukitsee sen paikalleen. Ja kun tämä työ on tehty, niin sen jälkeen meillä on kehys valmiina. Eli 3 kappaleesta saatiin sitten tämä koko runko valmiiksi ja sen verran painava se oli, en tiedä löydänkö kuvan tähän, mutta kyllä sen verran työmiehiä ja kavereita piti pyytää avuksi, että ei sitä yksin ole saanut, eikä edes kaksin, että kyllä sen verran tuommoinen yksi iso, vaikka etuosapaneeli tuossa, niin kyllä se sen verran painaa, että siinä niitä nostajia tarvii olla. Mutta ylös se saatiin ja meni suunnitelmien mukaisesti, saatiin lukittua paikalle ja sen jälkeen olikin sitten näiden kattoruotujen paikalleen laittoja. Näissä sitten tein semmoisen ratkaisun, että en nyt jättänyt niitä ihan näin, vaan se kiinnitettiin niin, että 2/4 laitettiin aina tämmöisen parrun tähän väliin. En ole niitä tähän mallintanut, mutta 2/4 laitettiin parrujen väliin ja sitten tämä 2/4 kiinnitettiin ensin tähän varsinaiseen poikkipaaluun ja sitten se kiinnitettiin nämä kattokoolit, niin kiinnitettiin siihen 2/4 ja sillä tavalla niistä tuli todella jämäkät ja eivät kyllä varmasti sitten taivu tai liiku yhtään mihinkään. Pieni loveaminen oli täällä ylhäällä, eli pikkusen sitten lovettiin, koska tämä 7 astetta tekee sen, että se jää muuten kellumaan sen toisen päästä, niin aivan pienet sitten lovet tehtiin tähän sisäpuolen koolaukseen. Tänne ulkopuolelle ei tehty koolauksia, koska sitten asetettiin niitä sen verran tonne eteenpäin, että tämä varsinainen leikkaus, niin se meni nätisti sitten näiden molempien päälle, eli sinne ei tarvinnut loveamista tehdä. Ja sitten viimeinen steppi olikin vaan laittaa sitten tämä valokatepaneeli paikalle ja se oli oikeastaan aika simppeli homma, eli sitten siihen porataan 0,5 metrin välein reijät ja sitten laitetaan tämän valokattopaneelin mukana tulevilla ruuveilla ja niissä on semmoiset omat kumipehmikkeet sitten, että se antaa sen vähän elää ja niillä sitten ruuvataan kiinni kauttaaltaan jokainen paneeli ja se homma nyt oli aika suoraviivaista sitten siinä loppuvaiheessa. Eli semmonen tuli nyt suunniteltua ja en nyt tästä ole sitten tehnyt semmoista tarkempaa dokumentaatiota näistä mitoista muuta kuin sitten on kirjoittanut kyllä ne ylös tonne dokumenttiin, niin sen verran nyt sitten löytyy. Eli taisin niitä kyllä sitten johonkin viralliseen dokumenttiin kyllä naputella. No, pitää ehkä tässä viimeisenä päivänä vielä poimia ylös. Sen verran sanon, että tuli sitten kyllä dokumentoitua kukkaruukkuja aika tarkasti. Eli tässä on tämmönen kyseinen itse kasteleva kukkaruukku, joka tuli tehtyä ja taitaa jossain olla myynti-ilmoitus. Katsotaan, jos saa liitettyä tähän videoon, niin voin teille
huvikseni näyttää, minkälainen siitä tuli tehtyä, mutta idea oli, että ollaan tämmöisessä hybriditaloyhteisössä, missä on kerrostaloja ja rivitaloja, yhtä molempia muotoja, niin sitten saataisiin vähän kaunistettua näitä kerrostalojen rappukäytävien edustuksia, niin rakensin sitten tähän kerrostalojen rappukäytäville tämmöiset kukkalaatikot, ja siellä on sitten tämmöinen itse kasteleva systeemi tuolla sisällä, eli riittää käytännössä kerran kuussa tai kerran jopa 2 kuussa, että vedet lisää, niin se pitää sitten sen mullan siinä päällä kosteena. Eli hyvin helppokäyttöinen ja lähtisi toimimaan sitten hyvin tämmöisessä taloyhtiön ratkaisuissa, missä välttämättä sitä vastuullista henkilöä, joka hoitaa niitä, niin niitä ei ole useita tai ei välttämättä yhtään, mutta se riittää, että sitten joku siellä hallituksesta vaikka kävisi kastelemassa ne kerran kuukaudessa, niin kukat sitten kasvaisi siellä. Tietysti jonkun pitää ne sieltä istuttaa. Sen voin sanoa, että ainakin meidän taloyhtiössä, niin kun pidin tästä esitelmän, niin siellä oli innokkaita heti jonoa asti, että kyllä varmasti innokkuutta löytyisi tämmöiseen pieneen kukkahoitoon sitten taloyhtiöissä. Tai ainakin semmoinen tunne tuli. Ajatushan mulla oli, että jos sisustussuunnitteluja uran tästä olisin ottanut, niin sitten kesäisin olisin näitä kukkaruukkuja tehnyt, mutta katsotaan nyt sitten tässä vähän muuttuneessa suunnitelmassa, että tuleeko vielä sitten askarreltua. Ja sitten on vähän isompiakin kukkaruukkuja sitten pihoille ja tuli suunniteltua ja näitä sitten myös muutama sitten tossa tuli rakennettu ja naapurikin on rakentanut sitten suunnitelmien mukaisesti. Mutta siinä oli se esittely tästä varsinaisesta katoksesta ja tähän se nyt sitten iskettiin kiinni ja tukevasti se on nyt sitten siinä ensimmäiset kuukaudet säilynyt ja ensimmäisen talvenkin ja tuun ottamaan sitten tästä kuvia tarkemmin kesällä, kun saadaan tämä varsinainen piha sitten käyttöön ensimmäistä kertaa. Että viime vuonna saatiin rakennettua tää syksyllä ja sittenhän melkein jo talvi alkoikin, niin siinä ei paljon pihaa sitten käytelty. Mitä muuta tänne pihalle tuli tehtyä, niin sitten tuli rakennettua tämmönen älyvalojärjestelmä tännekin, koska valoista tykkään. Ja nämä valot on myös sitten Philipsin HUE-sarjaa. Se on vähän, jos siihen sarjaan lähtee tai minkä tahansa sarjaa haluaa, niin sitten yleensä sitten ne seuraavat ohjelmat ja lamput, mitä hankkii, niin ne liittyy siihen samaan. Ja tietysti siinä se syy on, että sä pystyt kontrolloimaan yhdellä ohjelmalla kaikkialla valoja. Ja tässä tapauksessa nyt sitten tässä pystyn kontrolloimaan valoja niin sisältä kuin ulkoa. Ja tarkoitus on ohjelmoida valot niin, että niin ei tarvitse koskea, vaan auringon mukaan sitten nämä valot liikkuu ja sammuu itsekseen. Mutta pihalle oli tullut tämmönen sarja sitten hankittu, eli siellä on 4 tolppaa ja sitten 4 tämmöistä tolppavalaisinta, jotka on sitten kiinnitettynä varsinaisesti tänne aitatolppiin. Siellä on yksi optio vielä tuolla lipan alla, mutta siellä ei tällä hetkellä lamppua ole. Niin voisin nyt näyttää teille, miltä se näyttää, kun tämä rakennetaan sitten sinne Twinmotion-ohjelmaan. Eli Twinmotion on yksi näistä ohjelmista, mitkä toimii ArchiCADin kanssa. Ne toimii pluginin kautta. Pluginin nimi on Datasmith ja tämä Twinmotion-ohjelma sitten toimii 3D:nä niin, että se käyttää sitten tietokoneen grafiikkakorttia, kun se rakentaa tämän. Ja sillä on iso ero, kun tämä ArchiCAD puolestaan käyttää puhdasta CPUta. Niin jos on hyvin tehokas kone, vähän pelikonemallinen, niin kuin mullakin on tämä kannettava, niin sitten se hyötyy siitä tämän Twinmotionin tavasta sitten generoida sitä 3D-dataa. Tehdään nyt vaikka silleen, että mä luon tästä taas ihan uuden pohjan, niin te näette, miten tämä lähtee rakentumaan tämä kyseinen rakennus tähän Twinmotioniin. Eli perusdefaultti on tämmöinen aavikkomainen näkymä täällä Twinmotionissa ja nyt kun sitten ruvetaan tätä rakentaa, niin näette, miten se lähtee tuohon muodostumaan. Pannaan vähän sivulle, niin näette molemmat ja mä hyppään itse tuosta tonne alakulmaan, niin en ole tiellä. Eli nyt sitten
täältä laitetaan importtina ja idea tässä on, että tänne muodostetaan tämmöinen linkki. Tämä Twinmotion tunnistaa suoraan ArchiCADin ohjelma, mikä on auki ja sen projekti, mikä siellä on auki. Ja sen jälkeen meidän ei tarvitse mitään muuta kuin lähteä importtaan. Valoasetuksissa tässä on ehkä, jos käytetään näitä ArchiCADin oletuksia, niin ne saattaa olla vähän outoja ja tämä Twinmotion niin rupeaa sekoilemaan ja siellä saattaa sitten jokin seinämateriaali loistaa kuin aurinko ja sen jälkeen se on sitten vähän rikkinäinen se koko materiaali ja sen jälkeen pitää pronttaa uudelleen. Ja suositus on, ainakin mulla on, että käyttäisit näitä Twinmotionin defaultteja sitten sen valaistuksen suhteen. Eli siitä panna importti ja sen jälkeen kun täältä painetaan synkronisointinappia, niin lähtee tapahtumaan rakennusta, niin näette sen livenä. Ja sitten lähti Twinmotionin rakentumaan ja huomaatte siellä terassit tuli vähän nopeampaa kuin meikäläisellä. Näin. Ja tää tosiaan generoi sitten tässä tää plugini kaiken mitä ArchiCADiin on laitettu, niin se generoi ne sitten tänne. Ja tää toimii tosi reaaliaikaisesti ja tarkasti. Eli jos tästä terassista nyt vaikka esimerkkinä, niin otetaan vähän sama kuvakulma tosta tai toiselta puoleen. Ja jos mä poistan täältä lankun nyt ja päivitän tän, niin sitten se häviää täältä Twinmotionin puolelta myös. Eli nämä on täysin synkassa keskenään ja jos teet materiaalimuutoksia tonne ArchiCADiin, niin sitten ne päivittyy no ei ihan reaaliaikaisesti, mutta nappia painamalla sitten reaaliaikaisesti tänne Twinmotioniin. No ei tehdä reikiä lattia, niin palautetaan tuo lankku tuolta. Ja nyt sitten Twinmotionissa niin näytän teille kasvillisuutta, miltä se näyttää täällä. Ja tehdään vaikka sillä tavalla, että mä otan täältä nyt sitten. Ja näette nyt ainakin suoraan, että miltä näyttää tämä kyseinen terassi tässä Twinmotionilla, niin jos verrataan ilman, ettei ArchiCADissa generoida nyt mitään kuvia, niin onhan toi todella hienon näköinen sitten tää ulkotila. Ja jos sisätiloja miettii, niin se ehkä tulee semmonen pieni piirrosmainen vaikutelma, mutta täällä ulkotilassa se mun mielestä sopii. Ja tässä tää Twinmotion mun mielestä loistaa. Mutta jos laitetaan tänne puu tänne Twinmotion, niin näytän teille miltä se sitten näyttää. Eli tosta kun zoomataan ulos ja täällä on sitten se puisto täällä takana ja käydään etsimässä vaikka puita, niin näytän vielä vertailun teille, että jos etsitään puita täältä ArchiCADista ja kirjoitetaan tonne puu, niin meiltä löytyy täältä jonkin verran puita. Mutta tosta laitetaan puu ja tökätään se tohon, niin onhan se vähän könkön näköinen ehkä tossa ArchiCADissa toi puu. Ja jos laitetaan se, voidaan se tuoda tänne, niin katsotaan muuttaako tää se erilaiseksi. Kyllä se näyttää paremmalta tässä Twinmotionissa, mutta se on edelleen tommonen niinku paperista generoitu se puu ja se vähän, no, on edelleen vähän könkön näköinen. Ja nyt näytän teille, miltä näyttää ArchiCADin. Ja otetaan täältä kirjasto auki ja vedän tää ArchiCADin tänne isoksi ja pääsette näkemään kunnolla. Saan tulla täältä takaisin. Niin nyt sitten otetaan täältä puut materiaaleista, niin nyt sitten näytän teille paljon näitä on, niin täällä sitten on tätä. Näitä on siis monta kymmentä sivua täällä. Tai no, ei monta kymmentä, mutta onhan näitä puita täällä. Pannaan tohon viereen. Siinä on sitten, minkälainen tulisi tästä ohjelmasta. Ja tämän puun kokoa sitten voi kasvattaa tai pienentää. Ja nyt sitten, jos laitetaan yhtä korkeaksi tohon, niin ei varmaan tarvi hirveästi kysyä teiltä, että kumpi näyttää aidommalta ja paremmalta. Niin kyllä tässä tilanteessa tämä Twinmotion niin vie 100-0 sitten voiton näissä kasvillisuuksissa. Ja kun sanoin teille, että ne on animoituja, niin en tosiaan liikuta mihinkään nyt, niin huomaatte, että se
se kasvi sitten, mikä sinne on laitettu, tässä tapauksessa puu, niin se huojuu tolleen siellä, eli on animoituna ja se tuo siihen sitten elävyyden. Ja jos katsotaan tätä ArchiCADin, niin siinä on ja jököttää, ei paljon huoju. Eli kasvillisuus, niin ehdottomasti sitten Twinmotionin puolelta ArchiCADin voi unohtaa siinä ja sitten rakentaa sitten ne sen pohjalta. Täällä on ihan kantokin näköjään mallinnettu hienosti, kun toi vaan töksähtää tuolta liikkeelle. Sitten otetaan vähän enemmän näitä puita tänne, niin näytän miltä sitten näyttää. Ja tehdään sillä tavalla, että hävitetään täältä tämä kauhistus pois ja päivitetään. Niin jos niitä laitetaan niitä puita vähän enemmän, niin on tuossa tehnyt jo yhden, niin avataan tuolta. Mielestäni tähän on saanut tehnyt, en tallenna nyt tätä. Niin täältä aukeaa semmonen, mihin tätä ennen kävin laittamassa vähän puita, niin ei mene aikaa siihen. No niin, sieltä meidän aavikko tuli. Ja nyt sitten meillä on yöaika, niin pannaan tosta nyt sitten päivä ja siinä on nyt vaikka sitten keskipäivä ja mennään nyt sitten katsomaan miltä tää näyttää ja voidaan vaikka olla jalankulkijana täällä, niin näytän nyt sitten teille miltä se näyttää, kun sitä puuta on tänne oikeasti laitettu. Niin täältä nyt sitten alkaa tulla jo vähän semmonen fiilis, että siinä oikeasti sitä metsää onkin ja sitten jos olisi tarkoitus näyttää, että miltä joku rakennelma näyttää täältä puiston sivulta, jos vaikka jollekin kaupungin edustajalle olisi tarkoitus laatia, niin periaatteessahan tänne sitten voisi käydä mallintamaan pusikot aika tarkastikin ja pystyy sitten laittamaan, että jos joku on huolissaan siitä, että näkyykö joku rakennelma jonnekin kävelytielle, niin tällaisen pystyisi mallintamaan hyvin tarkkaan, mallintamaan maaston ja kallion. Nythän tämä maasto on jättänyt tämän ihan flatiksi, mutta tarkoitushan sitten oikeasti on, että sitten tämä maasto myös muotoillaan oikeasti ja siellä on rinteet ja laskut sitten niin kuin ne todellisuudessa on. Mutta tässä on vähän oikaissut ja kyseessähän ei ole tämmöinen tasainen, vaan tämä on pieni rinnettä koko aika. Eli maastomuotojahan on joka paikassa, ellei kyseessä on ihan tavallinen asfalttialue, mutta en ole niitä laittanut, joten sinänsä tämä ei ihan ole realistinen, koska kaikki on vaan pelkkää tasaista. Mutta sen kasvillisuuden tänne pystyy laittamaan ja sitten pystyy ottamaan sitä kuvakulmaa sen mukaan, että miten sitten joku rakennelma sieltä näkyisi. Ja se saattaa ehkä vaikuttaa jopa siihen lupakyselyyn, jos tämän pystyy tekemään. Ja täällä meillä nyt sitten on piha ja nyt sitten jos katsotaan vähän miltä tämä näyttää täältä ylhäältä, niin ymmärrätte mitä tarkoitan sillä varjostuksella. Eli jos se aurinko sattuu oikein sieltä välistä pujahtelemaan, niin meillä on sitten jonkin verran aurinkoa tässä pihalla. Mutta sitten jos siellä on kovin paljon puita edessä ja se on siellä puiden takana, niin tämä pihan takaosa on käytännössä koko ajan varjossa. Ja sen takia se optimaalisen paikka sille katokselle olisi ollut tämä takaosa. Ja se ei ole silloin käytännössä hirveästi vaikuttanut, koska sinne ei paljon aurinko paista muutenkaan. Tähän etuosaan meillä nyt sitten se aurinko paistaa ja jos tässä olisi nyt ollut sitten täyspuurakenteinen katto, niin oltaisiin käytännössä sitten varjostettu tämä koko piha. Eli tänne olisi jäänyt vain ainoastaan pieni kaistale jäljelle, johon sitten aurinko olisi paistanut. Ja tämmöinen tilanne kun on olemassa, niin se pihasuunnittelija, joka sinne tulee, niin kyllä sen pitää olla tietoinen sitten kesäaikaan, että mitä siellä tapahtuu. Eli jos siellä käy pimeäseen aikaan eikä ole tietoinen siitä auringon liikkeestä, niin ei sitä pihasuunnitelmaa kyllä voi tehdä tai ei pitäisi tehdä. Eli siinä pitää kyllä sitten tietää, miten se aurinko vaikuttaa siellä ja missä kohtaa pihalla ylipäätänsä paistaa. Toinen on se, että kun mietitään minkälaisia kasvillisuuksia tänne on mahdollisuus istuttaa, niin pitää huomioida se, että onko joku nurkka kokonaan varjossa, jonne ei aurinko paista koskaan, niin sinne ei voi sitten semmoista kasvillisuutta laittaa, joka sitä aurinkoa tarvii. Eli auringon suhde sitten siihen ympäristöön, että mitä siellä on, onko siellä metsä takana, korkeita puita tai vaikka rakennuksia, jotka tekee sitten varjostukset, niin ne on otettava siinä suunnitelmassa huomioon. Mutta nyt me ollaan saatu se rakennelma tänne ja nyt sitten voisin näyttää teille tässä vielä lopuksi, miltä nämä pihavalot näyttää. Ja
Tämä Twin Motion on hyvä ohjelma nyt siinä, kun me voidaan sitten aurinkoa liikutella ja muuttaa kellonaikaa, niin pannaan tästä tämä aurinko nyt sitten vähän liikkumaan, eli tulee ilta ja nyt meillä lähtee toi aurinko painumaan tonne taivaanrantaan, niin saadaan muuten sitten myös tämmönen ilta-aurinko tänne hyvin. Jos mennään, otetaan jonkunlainen paikka täältä, mihin voidaan mennä vähän fiilistelemään. Eli sitten kun lähdetään painamaan aurinkoa, nyt on 9 aikaa, sitten tulee jo ilta, nyt ollaan jo, kohta mennään yli 9 ja aika nopea tää kahva täällä. Toi jo 9:30 lamput lähti käynnistyy. Sitten aurinko lähtee jo menemään tonne taakse ja varjostelee enää tonne ja sitten kun mennään kello 10, niin sit rupeaa tulee pimeä. Ja nyt me ruvetaan näkemään sitten sitä valojen tuomaa tunnelmaa tähän pihaan, eli jos valoja ei olisi ollenkaan, niin piha olisi käytännössä tämän näköinen, eli ei siellä silloin olisi mitään. Ja tämä vastaa realiteettia tällä hetkellä, eli kun pihalla ei ole, niin kun aurinko laskee pois, niin se on täysin musta laatikko, siellä ei ole minkäänlaista näkyvyyttä sinne pihalle. Ja nyt kun sinne lisätään valo, niin nyt kun sitten katsotaan täältä asunnon ikkunasta sinne pihalle, niin se piha on valaistu siellä ja sä käytännössä näet sen myös sitten iltaisin, eli pystyt vähän nauttimaan siitä. Ja tietysti Suomessa kun ollaan, niin se, että voitko oikeasti nauttia tuolla, niin siinä on aika lyhyet kuukaudet, kun siellä sitten iltasella voi istua valitettavasti. Mutta senkin takia mielestäni, jos sitten sisustussuunnittelijan uran tästä olisin ottanut, niin nämä pihatyöt olisi ollut varmaan yksi mielenkiintoinen ja tämä valojen tuonti sinne olisi ollut varmaan yksi intohimo. Ja se on mun mielestä semmoinen, mitä on ehkä vähän vähemmän sisustussuunnittelijoiden toimesta tehdään sitä valosuunnittelua. Ja mun mielestä täällä Suomessa kun ollaan, niin se on hyvin olennainen osa, koska me eletään pimeydessä. Niin se, että sä tuot sinne pihalle kunnollisen valaistuksen, että sä teet siitä käytännössä sen olohuoneen myös sitten kesän pimeinä aikoina, niin se kyllä nostaa sitten sen pihan käyttöastetta huomattavasti. Ja yksinkertaisesti siellä on vain mukavampi olla ja semmoisessa tilanteessa, jossa asunnon ikkunat osoittaa sinne pihalle päin, niin kuin tässä, niin mielestäni aivan ehdoton niin kuin lisävaruste sinne. Muuten se käytännössä sitten on tämmöinen pimeä ja eipä siitä silloin hirveästi pysty iltaisin nauttimaan. Jos se piha on sitten asunnon takana niin, ettei sinne ikkunastakaan iltaisin näy, niin turhapa sitä sitten naapurillekaan siellä loistattaa. Mutta tässä ratkaisussa, jossa itse pääsee pihaa nauttimaan koko ajan, niin tässä se valoistus toimii kyllä oikein loistavasti. Ja nyt sitten lupasin näyttää teille, että jos tänne laitetaan niitä objekteja Twin Motionin osalta, niin miltä se näyttää. Niin tehdään sitten tämmönen tässä lopussa, niin näytän teille vielä sen. Laitetaan tänne nyt aurinko takaisin ja tuodaan vaikka keskipäivä tänne.
Niin nyt olisi sitten laitettu sinne vähän eloa ja sanoin teille, että tässä Twinmotionissa tämä elävä liike sitten tuo sitä uutta ulottuvuutta sinne. Ja nyt kun me olisi kaikki nämä pusikot vielä tässä vaihdettu Twinmotionin omiin pusikoihin, niin nekin sitten liikkuisi siinä vähän. Ja se, että miten sä laitat tästä nyt sitten asiakkaalle kuvan, niin sähän otat kuvan, niin eihän ne siinä kuvassa liiku. Mutta mitä jos sä otat tästä sitten minuutin mittaisen videon ja lähetät sen asiakkaalle, niin kuinka paljon sitten se erotut sillä sitten joukosta? En tiedä, mutta ehkä sanoisin näin, että jos mä tekisin tästä videon, niin voisin tehdä esimerkiksi niin, että mulla olisi video, missä olisi sitten nämä ihmiset täällä päivässä aikaa ja sitten voisi olla vaikka semmoinen video kuvattuna täältä, jossa tämä kyseinen piha näytetään ja sitten muutetaan sitä aikaa. Eli lähdetäänkin tekemään niin, että lähdetään muuttamaan tätä aikaa ja otetaan videokuva siitä, mitä tapahtuu sitten, kun tulee ilta ja nuo valot lähtee päälle täältä. Luultavasti tämä olisi mahdollisuus animoida niin, että ne sitten itsestään tähän tulisi. Tämmöinen sitten varmasti saattaisi olla jo ehkä ihan mielenkiintoista nähdä sen asiakkaankin, että miltä se piha näyttää sitten iltasella ja miltä se näyttää päivällä. Ja jos sen pystyy näyttämään sitten reaaliaikaisesti videolla tai sitten tietysti jos asiakas on paikan päällä katsomassa, niin sitten ei tarvitse mitään videoita ottaa, vaan sitten näyttää. Niin nyt jos tätä katsotaan tässä nyt sitten ihan lopullisesti, kun on vähän saatu tänne ja meillä on tämmöinen ilta menollaan tässä, niin kyllä mä nyt sanoisin, että jos mä tästä kuvakulmasta katselen, niin kyllä mulla on ihan kiva olo tommosesta pihasta. Mä näen siinä, että iltasella siitä pihasta voisi nauttia niin koko perheen toimin. Se näyttää edelleen kutsuvalta, se näyttää edelleen siltä, että sieltä tekisi mieli viettää aikaa, vaikka aurinko on jo laskenut. Ja pitää muistaa se, että kello on tässä otoksessa nyt 9:30, mutta Suomessa kun ollaan, niin kello voi olla 5 ja on ihan samannäköinen tilanne, eli on jo aurinko vetänyt tonne taivaanrannan taakse. Mutta ulkona saattaa silti olla lämmin, ja sitten kun se harvinaisia hetkiä on, että siellä ulkona olisi lämmin, niin sitten olisi hienoa, että sulla olisi tämmöiset pihat ja tämä valaistus olisi kunnossa, jotta siellä on sitten semmoinen kutsuva ja kiva olla. Ja kyllä mun mielestä tämmöinen asiakastyö sitten, jos suunnittelija tekisi ja pystyy tämän asiakkaalle esittämään tällä tavalla, eli minkä takia se asiakkaas nyt kannattaa sitten maksaa vähän enemmän siitä pihasuunnittelusta, jotta sinne toteutetaan sitten valaistusratkaisu ja rakennetaan se piha niin, että siellä on sitten semmoinen mukava lämpö ja mukavan niin kuin oloinen tila olla myös sitten illalla, jos sattuu lämmin keli olemaan, niin kyllä se mun mielestä sitten arvoa tuo ja se auttaa sitten sitä asiakasta ymmärtämään, miksi siitä ehkä kannattaisi sitten maksaa. Mutta jos nyt verrataan tästä sitten naapurin pihaa ja siellä sitten illalla jonkun verran aurinko vielä valasee ja kuu kohta alkaa valasee, niin no, ehkä sielläkin voisi aikaan viettää, mutta onhan se nyt vähän vähemmän kutsuva sitten kuin tämä, missä sitten valaistus toimii ja meillä on sitten oikeasti sitten siellä vähän niin kuin, no sanon näin, että ei meillä täällä mitään muuta eroa ole kuin tämä valaistus, mutta se tuo sen pihan eloon ja se aiheuttaa siihen sitten sen olon, että siellä oikeasti olisi kiva olla. Voitte jättää kommentteja, että mitä olette mieltä pihavalaistuksen merkityksestä ja varsinkin täällä Suomessa kun ollaan, niin mitä mieltä siitä olette ja ootteko samaa mieltä, että siitä ehkä vähänlaisesti kuitenkin puhutaan ja myöskin markkinoidaan. Mutta näin, nyt olemme saaneet päätökseen tämän piha-aiheisen presentaation ja nyt sitten tämä kyseinen piha tulee myöhemmin sitten kuvattavaksi ihan livenä, niin näytän sitten sen teille, miltä se näyttää ihan toteutettuna myös. Ja odotellaan niitä lämpimiä säitä ja niitä toivottavasti tässä kesällä sitten useampi päivä ja viikko tulee. Ja vähän se vaikuttaa siltä, että
vähän lämpimämpään suuntaan tässä maailmassa ollaan menossa yleisestikin, niin tiedä sitä, vaikka lämpimämmät ilta- ja syysillat sitten kasvaa jatkossa tai niiden lukumäärä sitten kasvaa. Mutta näin. Siinä oli nyt pihapresentaatio ja olette nyt nähnyt sitten, miten sitä on tehty ArchiCADillä ja kuinka sitten se yhdistetään tähän Twinmotioniin ja kuinka sitten Twinmotionissa sitten nämä animoidut objektit tuo sitten sitä lisäliikkuvuutta siitä. Ja juuri tämä animointi ja sitten tämä valaistus yhdessä täällä, niin kyllä se sitten muuttaa hyvin paljon, kuinka siinä 3D-mallissa sitten sille jollekin asiakkaalle sitä voisi esittää, niin siitä saa kyllä sitten jo hyvin kattavan kuvauksen, että minkälainen tunnelma siellä pihalla olisi. Ja jos ei näitä valoja ole täältä, niin käytännössä tätä pihaa ei voisi suunnittelija esitellä yhtään iltasaikaan, vaan sitä voisi vaan esitellä silloin, kun aurinko paahtaa tuolla keskipäivällä ylhäällä ja siellä on hyvä valaistus. Mutta näin. Minä kiitän jälleen seurasta ja nyt sitten nämä alkaa olla kohta viimeisiä videoita, mitä tästä ArchiCAD-työstä voi tehdä. ArchiCAD tosiaan poistuu multa nyt toistaiseksi käytöstä ihan sen hinnan takia ja en tiedä kuinka paljon sitten olisi sitten sivuprojekteina näitä suunnittelutöitä tullut. Se voi olla, että se jää nyt sitten arvailuihin. Mutta katsotaan nyt tulevaisuudessa, jos vielä tästä hirveästi näistä suunnittelutöitä alkaa tilauksia tulemaan, niin sitten tietysti voi uudelleen vähän miettiä, että haluaisiko tämän ArchiCADin sinne laittaa, mutta sen verran sanon, että kun hinta on melkein 3000 € vuodessa, niin siinä saa sitten kyllä suunnittelutöitä jonkin verran painaa, että maksaa edes sen ohjelman itselleen takaisin. Mutta minä kiitän jälleen kerran seurasta. Näitä videoita on ollut kyllä kiva tehdä ja vaikka niissä editoinnissa ja sitten toimituksessa on aina oma työnsä ja filmaamisessakin, niin silti kyllä koen, että näissä pääsee sitten näyttämään sitä omaa työn suoritusta, mutta myös samalla sitten vähän näyttämään, että mitä on mahdollisuus toteuttaa, jos oikeasti sitten näitä ohjelmia käyttää. Ja en tiedä kuinka paljon näitä yleisesti tuolla maailmalla on, mutta sen verran olen vähän saanut ymmärtää, että ei suunnittelijat ihan hirveästi kerro sitten, että mitä ne suunnittelee. Ja sitten myös voi olla niin, että se kohteet, mihin ne suunnitellaan, niin ei tule yksinkertaisesti lupaa, että niitä saa esitellä, joten sittenhän ne jää vaan niiden loppuasiakkaiden tietoon, että mitä sinne on suunniteltu. Mutta toivottavasti arvostatte tätä avointa lähestymistä ja näette sitten oikeasti suoraan, että minkälaisia suunnitelmia sitten itse olen laatinut ja minkälaisia ajatuksia omassa päässä on pyörinyt, kun niitä olen tehnyt. Mutta me näemme taas seuraavan videon parissa ja toivotan siihen asti kaikille oikein hyvää iltaa tai aamupäivää tai mihin aikaan nyt tätäkin videota taas katsotte. Nähdäänpä seuraavan videon parissa. Moikka!